onkin erikoinen tää sähköjuttu. Se vedetään toi koko piuha tuolta. Ei tuu riittää. Tässä on tällainen keittiö. Tuolla on jotain grillejä. Tää oli kyllä tosi hyvä paikka. Ihan täyshiljaisuus ja tosiaan aika paljon täällä on porukkaa, mutta nämä paikat on nää isot, että tänne mahtuu hyvin. Tällainen aamupalamehu. Ihan törkeä hyvän makusta. Tätä täytyy käydä ostaa lisää. Tässä meillä tulee taas kahvivedet. Täällä on tää ranta. Aika huikean näköinen. Ei vitsi kuin siisti. Ihan turkoosi toi vesi. Aivan mahtava. Tuolla kaukana porukkaa on tullut autoilla tommosia nelivedoillakin tonne rannalle. Ihana. Täällä rannempana ei ole niin kova tuuli. Se ei niinku tuule tuolta mereltä päin, vaan tuolta toisesta suunnasta, niin toi on aika hyvä valli tossa. On kyllä niin hieno paikka. Mitähän toi yö maksaa? Se oli joku, oisko ollut 15 euroakaan? Tervetuloa kyytiin taas. Päivä 3 starttaa. Tää oli aivan mahtava paikka tämä. Sandy Cape. 25 Australian dollaria. Nyt lähdetään ajamaan pohjoiseen päin. Seuraava yö varattuu leirintäalueelta. Ihan sähköpaikka jopa. Siinä 1 yö. Ja se on tämmöisen jonkun, oliko se joku Lehman? Tässä lähdetään keskustaakin. Toi rantakin oli aivan huikea. Että jos ikinä tuut tänne tekemään roadtrippiä, niin tää paikkaa kyllä voi lämmöllä suositella, kuten sitä edellistäkin. Tässä on tää huoltopiste. No siniset tötteröt, down point. Heivataan siihen noin meidän WC. Tässä on hyvä kartta. Täältä tultiin. Meidän paikka oli täällä.
96 oli noin kaukana. Se oli kyllä ihan hyvä. Lyhyt matka tuohon rantaan. Täällä on tää toinen alue ja sitten täällä ne oli tyypit, jotka oli rannalla, niin ne on nämä nelivetoalueet tässä ja sitten tossa on näköjään toinen. Ai täälläkin olisi ollut jotain luolaa. Ja tuollahan me käytiin eilen. Tossa on roskikset tossa tien toisella puolella. No niin, sitten. Katsotaan miten tää australialainen viemäri toimii. Jaha, tämähän on varsin siisti. Tossa voi huuhdellakin. Täällä on kyllä tosi hiljasta. Ois voinut kuvitella, että olisi vähän enemmänkin trafiikkia tässä, kun toi on niin iso paikka, mutta ei oo. Olikohan se niin, että siellä sai olla 3 vai olisiko ollut peräti 5 päivää putkea yhdellä varauksella. Tässäkin on aika hyvä kartta. Me ollaan tossa. Ja pohjoisin paikka, mihin me nyt täällä reissulla mennään, niin on toi Kalpari. Siellä meillä on myös leirintäaluepaikka pariksi yöksi varattu. Tätä Cliffheadia, tätäkin oli tosi paljon kehuttu, mutta mä löysin semmoisia arvosteluja, että siellä oli ihan aika paljonkin noita, ainakin joskus johonkin aikaa vuodesta, niin maa-ampiaisia. Niin ei me nyt mennä sinne. Ja se oli semmoinen, että sinne ei voinut tehdä etukäteen varausta, että kuka ekana tulee periaatteella, niin saa paikan. Ja se ei ollut niin kauhean iso, niin ei lähdetä nyt sinne kokeilemaan. Tän näköistä täällä. Ei ole vielä hirveästi maisema muuttunut. Ja siellä olisi taas dump pointti. Siitäkin tuntuu olevan tässä ihan mukavasti matkan varrella. Siinä olisi kämppää myytävänä. Tää paikka oli nopeasti ajettu läpi. Siellä ei ollut kyllä juuri mitään. Mennään takas tonne isolle tielle tästä. Vähän tämmönen monttunen tää tie. Tälle päivälle ei tullut paljon ajoa, nimittäin seuraava yö oli tosiaan varattu Liimanin leirintäalueelta. Ajettiin tästä kuitenkin ensin Liimanin ohi katsomaan Suolajärveä. Matkaa tänne tuli vain noin 50 kilometriä. Tie meni mukavasti tässä meren läheisyydessä ja maisemat olivat hienot. Mennään kattoo toi Suolajärvi. Taas vähän tuulee. Nyt on kyllä lämmin. Oiks toi automittari näytti joku 32? Semmonen sopiva. Täällä keskellä ei mitään. Tää on siis tämmönen joku Suolajärvi. Erikoinen. Siis onks täällä niinku porukka ajanut jollain, kun tuolla vastarannallakin on joku tommosen mönkien kanssa. Siis todella erikoinen. En oo tällaistakaan ikinä nähnyt. Tuo on niin kirkas ilma ja niin valkoista tää suola, että todellakaan voi olla ilman aurinkolaseja. Siis erikoinen. Tää on tämmönen niinku pehmeä tää.
Onko tässä samassa se kauppakin? Ei, tää vaan huoltaisi. Oli tässä samassa kuin kauppa. Tän näköinen tämä tankki. Diesel. Onks hyvä? Mm-hmm. Tässä on tää Liimaan. Kierretään tuolta rannan kautta ja katoin, että olisi joku vähän isompi kauppa tossa. Sitten mennään sinne leirintäalueelle parkkiin. Tultiin tähän supermarkettiin. Täällähän oli kaikenlaista myynnissä ja hinnat luki liitutaululla. Nyt ollaan tässä Liimanin campingillä. Check-in tuosta. Ja sitten tästä. Joku tuolla paikka meidän. Se oli nopea. Paikka numero 23. Kertoks hän mitään muuta? Ei. Ei mitään. Se roskis. Roskis. 21, 22. Onko se toi sitten? Eihän tässä ole mitään logiikkaa. Mentiinkö me ohi jo? 2. Eikö täällä tulee nyt 19.20. Kaksi, 1, 2, 2, 2, 3. Tässä on risut kävottaa pois tuolta. Tää onkin erikoinen tää sähköjuttu. Se vedetään toi koko piuha tuolta. Ei tuu riittää. Piti ajaa tää auto näin päin tänne, vaikka ohje oli, että toistepäin. Ja tähän betonille ei missään nimessä saanut ajaa. Et sit ne vaan sanoo, että no kähtäkää toistepäin. Tämmönen paikka. Tässä on tällainen keittiö. Tuolla on jotain grillejä. Tämmönen oleskelutila. Mietittiin, että tullaan tähän tiskaan, mutta tosta ei tule kuin kylmää vettä. Meillä on tuolla autossa vedenlämmitys päällä, niin jos nyt siellä kuitenkin tiskaisi. Tuossa on tällainen pyykinpesupaikka, niin sielläkin tulee vaan kylmää vettä. Se luki ihan erikseen. Ja sitten on vessat ja suihkut. Tää on täyteen puukattu tänään. Nämä on vähän erinäköisiä nämä australialaiset nämä vaunut ja muut. Sitten täällä on tämmöisiä taloja. Ihan kun olisi tehty tommosesta pellistä. Seinät ja katto ja muu. Lähdettiin vähän kävelylle tässä. Kattelee, että miltä täällä näyttää. Ja tästä pääsee varmaan rantaan. Joo. Tai se olikin näin lähellä. No mennään nyt katsoa, miltä tämä näyttää. Se olisi taas auringonlaskua luvassa. Auringonlaskumaisemaa. Joo. Pari tyyppiä tuossa on uimassa. Tässä on joku näköalapaikka, niin käydään katsomassa nyt se tässä. Tuolla ylhäällä näköjään. Hyvät nämä kävelyreitit kyllä joka paikassa. Näkee kyllä mihin astuu. Ei ole mitään ötökkää siellä. Tällainen paikka.
Tuulee kovasti taas vaihteeksi. Mutta on lämmin. Tuossa on kans joku ranta. Kirkas vesi. Se kauppa, missä tänään käytiin, niin se on tossa. Tässä on siis sähköllä toimiva grilli. Tuosta painetaan ja pitäisi lähteä sitten niinku toimii. En ole kyllä tällaistakaan ikinä nähnyt. Jatketaan matkaa. Huomenta vaan. Yökämppärillä takana. Lähdetään tästä ihan kohta jatkaa matkaa. Vähän näitä huoltohommia tässä. Tällainen hieno tratti. Vai mitä? Täytetään tää meidän vesitankki. Nyt ei saaskaan yhtä. Hyvin menee. Nyt se on täynnä. Jee. Aika monta tuommoista tönikkää sinne laitettiin. Seuraava paikka mihin mennään, niin siellä ei ole vesipistettä, niin vielä toi tönikkä varalta mukaan. Vaikka mä usko, että tota tarvitsee vielä tänään, mutta kuites. Tää onkin hauska tää piuha, kun tää pitää tänne sisälle tunkea. Siis tavallaan ihan kätsy, ettei tarvi olla mitään erillistä, että kulkee täällä mukana. Se vatsa on vähän lyhyt. Ensimmäinen etappi tälle päivälle on Geraldton-niminen kaupunki. Sinne on 154 kilsaa tästä matkaa. Täältä näyttää kartalla. Sitten mennään siitä vielä vähän pohjoisempaan. Sieltä on taas varattu yöpaikka. Kaikki on etukäteen. Yksi yö ainoastaan, mitä ei ole varattu etukäteen, mutta kaikki muut on varattu. Täällä on niin paljon porukkaa, että tämä kämppinki oli ihan täynnä. Täällä ei hirveästi ollut kyllä mitään sen kummempaa. Tämä oli ehkä siitä syystä vaan, että tämän pystyi varaamaan etukäteen. Ja sitten oli sähkö nyt tän yön tässä ja näin, niin siitä syystä oltiin täällä. Katsotaan, saadaanko videolle näitä Australian tyyppisiä matkailuvaunuja, asuntovaunuja. No meinaa todella erilaisia. Ne on semmosia vähän niinku maastoversioita. Ei ole mitään perus soliferia täällä. Eikä tarvi olla mitään talvieristeitä eikä muuta. Niin. Toi yksikin tuossa edessä, niin tommonen kolmiomallinen, niin se on varmaan tommonen peräkärry ja sit se niinku nostetaan tuohon ylös, kun tullaan parkkiin. Tossakin on tommoset ulokkeet. Telttoja täällä on kyllä heillä paljon. Oho. Tämähän on ihan kuin kävelis lumihangessa. Kyllä erikoinen. Käydään tässä nyt vähän kävelemään.